Hirvi. Hampaaton läski on maistamassa visi, vormet, surini, shrimp. In karlistaste oili. Eli jonkinnäköistä kakkarapua valkosipuli öljyssä pitäisi olla. Se ehkä tilli tuoksahtaa. Mutta otetaanpa siellä tämmöinen. Nämä on aika isoja kakkarapuja. No, kokeillaanpas maistaa. Hyvin hento valkospulimaku. Aika mauttomia nämä surimirimpit. Joo, ei ole kyllä hirveästi makua. Omituista. Haloo maku, missä olet? Nämä oli muistaakseni aika kalliitakin. Niin. Eipä järkeä toista kertaa ostaa, kun ei maistu millään. Pikkasen vaan toi valkospuli tuolla tulee. Olipas pettymys nyt. No, arvosanaksi nyt ei voi kovin paljon antaa. Annethan. No, 1/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan vähän punaista maitoa. Noin, mukavat päivät. Se on morjes.